Bill Nye, tiedemies. Hei Tänään me puhutaan hienosta tieteestä! Huumetieteestä! Huumeiden teko on herkkää tiedettä! Pysä! Nyt minä ajattelin kertoa, mitä tämä tieteellinen kaava tarkoittaa. Tätä kovat pojat kutsuu speediksi. Ah! Ja nytten ota huomioon. Vau, ollaan oikeassa cracklabrassa. O Ootko valmis näyttää näille muksulle, miten tehdään vanhan kunnon kokkelia? Bill, eikös tuo ole hieman laitonta? Sitä se valtio haluaa sinun ajattelua sinne, pieni paska. Mistä sinä tiedät? Mutta nyt kun tiedät minun salaisuutani, niin minä en sinun lähteä. No, meilläkin on yllätys sinulle, herra Obama. Me nyt ratkaistiin tääkin vitun paska.